Ensimmäisen puheenvuoron meille täällä tänään pitää tutkija ja vammaisaktiivi Elina Nykyri. Oliko Elina täällä jossakin suurin piirtein holleilla siellä? Ole hyvä. Terve, terve kaikki joukkovoimalaiset. Hienoa, että olette tullut näin sakon joukon keskellä kesän paikalle. Ja haluankin kiittää kaikkia siitä, että olette tullut tänne keskellä loma-aikaa, koska olemme tärkeällä asialla. Ja meidän pitäisi yhdessä pysäyttää köyhien riistäminen. Hallitus alas! Ei säästöille, ei leikkauksille. Kaikilla ihmisillä on oikeus ihmisarvoiseen elämään. Me kaikki olemme yhtä arvokkaita, vaikka olemmekin kaikki erilaisia. Yhden arvion mukaan suomalaisista 15% on jollakin tavalla toimintakykyrajoitteisia. Ja iän mukanahan kaikkia kohtaa tietynlainen toimintakykyrajoitteisuus. Ja hallitus aikoo saada kaikkiaan noin 283 miljoonan euron säästöt uudistamalla vammaislainsäädäntöä, korvaamalla laitoshoitoa kevyemmällä palvelulla ja muulla vammaisten asumisrakenteen kehittämisellä. Olen kuullut ympäri Suomea sitä, että vammaiset joutuvat taistelemaan heille lain mukaan kuuluvista oikeuksistaan. Esimerkiksi he eivät saa riittävästi henkilökohtaista apua. Moni vammainen elääkin toimeentulonsa rajoilla ja joutuu turvautumaan toimeentulotukeen sairauskulujensa maksamiseksi. Ja tämä johtuu muun muassa Kelan eläkkeiden ja muiden etuuksien indeksijäädytysten vuoksi. Vammaiset, jotka eivät ole koskaan olleet töissä, elävät takuueläkkeen varassa. Heidän bruttotulonsa vuodessa on noin 9200 euroa. Ja pienituloisuuden raja on Suomessa nettotulona 14300 euroa. Eli tässä on tosi iso ero, että takuueläkeläiset elää todellakin köyhyysrajan alapuolella. Sairaus, köyhyys ja vammaisuus sopivatkin todella huonosti yhteen. Joutuu tinkimään joko ruuasta tai lääkkeistä. Kysyn vaan, mistä asiasta vammaisilta voitaisiin mukama säästää. Päättäjät ovat unohtaneet sen, että Suomi on sitoutunut YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksien yleissopimukseen. Se ratifioitiin viime kesänä. Ja samaan aikaan viime vuoden vaihteessa eduskunta hyväksyi uudet hankintalain. Se sallii, että vammaispalveluita ja vanhuspalveluita voidaan kilpailuttaa. Erityisesti kilpailuttaminen koskee kehitysvammaisten asumispalveluita. Laitoksessa asuvan vammaisen tai vanhuksen koti kilpailutetaan muutaman vuoden välein. Vuosittain moni kehitysvammainen joutuukin muuttamaan vastentahtoisesti tämän kilpailuttamisen vuoksi. Hän voi joutua muuttamaan jopa ihan toiselle puolelle Suomea. Tarjouskilpailun voittaneella yrityksellä ei edes välttämättä ole kehitysvammaisten hoitamiseen vaadittavaa osaamista tai toimipistettä sillä paikkakunnalla, missä vammainen asuu. Vammaisten oikeuksia mitataankin rahalla. Kehitysvammaiset ovat nykyajan huutolaisia. Ja pakkomuutot ovat YK:n vammaisten oikeuksien vastaisia, sillä tuossa sopimuksessa todetaan, että vammaisilla on oikeus valita asuinpaikkansa ja se, kenen kanssa asuu. Allekirjoitetaan yhdessä tätä kilpailuttamista koskeva kansalaisaloite, joka on nyt menossa. Tuossa kansalaisaloitteessa vaadimme hankintalain muuttamista siten, että vammaisten elämälle välttämättömät ja pitkäaikaiset palvelut jäävät hankintalain ulkopuolelle. Ja monessa Euroopan maassa on toimittu siten, että vammaisten palveluita ei kilpailuteta. EU ei pakotakaan kilpailuttamaan vammais- ja vanhuspalveluita. Tänä on tämmöinen yleinen perustelu ollut eduskunnassakin, että EU vaatii tätä, ei me voida mitään. Mutta se ei pidä paikkaansa. Kansalaisaloite on nimeltään vammaisten henkilöiden välttämättömän avun ja tuen kilpailuttamisen lopettaminen. Se löytyy internetistä sivulta ei-myytävänä.fi. Ja
että muistakaa tämän kansalaisaloitteen. Ja todellakin tarvitaan vielä paljon paljon nimiä, 50 000 nimeä vielä tarvittaisiin. Tämän mielenosoituksen teemana on ei köyhiä vastakkain. Tällä tarkoitetaan sitä, että köyhät eivät saa eikä heidän pidä joutua taistelemaan keskenään. Tapahtuman tämä oma video kertoi asian todella hyvin. Kaikkien köyhien tulisikin yhdessä taistella leikkauksia vastaan. Kaadetaan yhdessä hallitus ja tehdään tilaa oikeudenmukaisille päätöksenteolle. Kaikilla on oikeus ihmisarvoisen elämään, eikä ole hedelmällistä kiistellä siitä, kenellä menee huonoiten. Pelosta, ahdistuksesta ja oman napaan katsomisesta taitaa olla kyse vihassa kaikenlaisia vähemmistöjä ja köyhiä kohtaan. Paljonkin vihapuheessa on kyse oman pelon ja ahdistuksen purkamisesta. Vihapuheen pitäjällä ei itsellään mene hyvin. Väitetään esimerkiksi, että maahanmuuttajat tai vammaiset vielä kaikki tuet, että he saavat parempia palveluita kuin muut. Ihan kuin se, että antaa muille mahdollisuuden samaan kuin itselle, olisi itseltä poissa. Kun vammainen pystyy osallistumaan yhteiskuntaan tuen avulla, se tuo myöskin yhteiskunnalle säästöä. Tuolta tukea parehdetaan ja väitetään, että vammainen saa kaikki edut. Tuki voi olla vaikkapa pyörätuolin antaminen maksutta. Lainaa. Sekin pitää muistaa, että nämä apuvälineet ovat aina lainassa. Apuvälineet mahdollistavat muun muassa vammaisen liikkumisen ja tuo säästöä, kun toimintakykyrajoitteinen ei tarvitse niin paljon, esimerkiksi avustajan apua. Ei pyörätuoli ole mitään ylimääräistä. Se on kuin kengät terveille. Ilman kenkkiä ei pääse liikkumaan paikasta toiseen. Hirvittää se, että vähemmistöille ollaan ylipäätänsä kateellisia. Ja sekin, että vähemmistöt ovat vihaisia toisille. Yksi köyhien ryhmä syyttää toista köyhien ryhmää köyhistä. Esimerkiksi vammaiset syyttävät heihin kohdistuvista leikkauksista maahanmuuttajia tai työttömiä. Tietysti tällaisia vihaisia vammaisia on todella vähän, ovat onneksi vähemmistössä. Tai päinvastoin, että työttömät syyttävät vammaisia siitä, että työmarkkinatuki on liian pieni. Vammaiset oikeammin tarvitsevat työttömiä ja maahanmuuttajia, sillä ilman heitä meillä ei olisi tarpeeksi henkilökohtaisia avustajia tai hoivaa laitoksissa. Ja maahanmuuttajat puolestaan tarvitsevat vammaisia. Tästä huomataan, että köyhät tarvitsevat toisiaan. Ja yhden etu on toisen. Totuus onkin, että heikko-osaisten pitäisi tukea toisiaan. Viha hajoittaa heikko-osaisten kentän ja silloin pelaamme niiden pussin, joiden mielestä kaikilta heikko-osaisilta pitää leivata. Meidän pitää tehdä yhdessä töitä heikko-osaisten eteen. Se on todella tärkeää tänä aikana, jona hallitus leikkaa heikko-osaisilta. Ja tätä työtä pitää tehdä yli puolueen rajojen. Onneksi moni on tänään tajunnutkin. Etenkin täällä joukkovoiman keskuudessa. Yhteiskunnan tuleekin tukea niitä, jotka sitä tarvitsevat. Tämä myöskin vähentää tätä vihapuhetta ja pelkoa ja ahdistusta. Ei saa leikata niiltä, jotka sitä tarvitsevat. Se on tärkeää myöskin yhteiskuntarauhan kannalta. Jopa vanhan ajan tehtaan omistaja tajusi pitää hyvää huolta työntekijöistään ja heidän perheistään. Niin pitäisi päättäjienkin tajuta, että on heille edullista pitää huolta köyhistä. Marianne Eerikäisen sanoi, vähemmistöjen oikeudet ovat meidän kaikkien asia. Kaikki kun todennäköisesti kuuluvat johonkin vähemmistöön. Ja tuntuu aika sattumanvaraiselta, minkä vähemmistöjen oikeuksia poljetaan. Eli jo itsekkäistä syistä kannattaa puolustaa vähemmistöjen oikeuksia. Kun voi olla, että oma vähemmistö on seuraavana vuorossa. Lisäksi ihmisyys mitataan sillä, miten kohtelemme heikommassa asemassa olevia. Pelon ja ahdistuksen ja vihapuheen toinen puoli ovat asenteet. On tärkeää, että lapset ja aikuiset tutustuvat erilaisiin vähemmistöihin, sillä asenteet hälvenevät vain tiedon ja kokemuksen kautta. Asennekasvatuksen pitää lähteä liikkeelle jo lapsuudesta. Siksi on hyvä, että esimerkiksi maahanmuuttajat ja vammaiset käyvät lähikoulua. Valtaväestö oppii näkemään meidät keskuudessaan. Myöskin aikuisille pitäisi tarjota mahdollisuuksia
tutustua eri vähemmistöihin. Esimerkiksi kunnat voisivat järjestää erilaisia tilaisuuksia, joissa voisi tutustua vähemmistöihin. Niissä voisi olla puhujia, niin sanottuja kokemuskouluttajia, jotka ovat käyneet koulutuksen juuri tästä valtaväestölle puhumisesta. Eri vähemmistöjä pitäisi myös olla enemmän esillä eri medioissa. Tämä edistäisi sitä, että ihmiset sanovat ei rasismille ja kiusaamiselle ja syrjille. Kun tutustut vammaiseen ihmiseen, et enää tahdo syrjää edes saa, siinä on koko asian yli. Itse määrämisoikeus on keskeinen asia vammaisten oikeuksista puhuttaessa. Vammainen voi yhtyä siihen, mitä eräs toimintakykyrajoitteinen henkilö on sanonut. Minua niin suruttaa se, että tapaan jatkuvasti sellaisia ihmisiä, jotka haluavat kontrolloida ja holhota minua. Toinen henkilö kysyy, tuleeko ikinä lakia, jonka mukaan vammainen saisi elää rauhassa ja pelottaa, ilman että joku on alvarinsa muuttamassa palveluja lakeja ja käytäntöjä. Lainsäädännön pitää mahdollistaa yhtäläiset oikeudet vammaisille kuin terveille, eikä raha saa olla kriteerinä järjestää teessä palveluita. Vammainen tarvitsee turvallisuuden tunnetta, ettei hänen tarvitse aina pelätä milloin viranomainen vähentää ja myönnettyjä palveluita, eikä tarvitse yhä uudelleen hakea palveluita ja etuuksia, joihin on oikeutta. Sosiaali- ja terveysministeriö on kaikessa hiljaisuudessa muuttamassa vammaispalvelulakia ja yhdistämässä vammaispalveluja ja kehitysvammalain. Tuon uudistamisten yhteydessä pyritään saamaan säästöä 73 miljoonaa ainakin. Ja siinä pyritään rajamaan iäkkäät pois vammaispalvelujen piiristä. Iäkkäitä ei saisi rajata vammaispalvelujen ulkopuolelle. Ja vammaispalveluiden maksuttomuudesta pitäisi pitää kiinni. Lopetan tämän puheen joukkovoima-aktivisti Marjatta Laihon hienoihin sanoihin. Kun vammaiselta viedään palvelut, se koskee myös sinun vammattoman vanhempiasi heidän vanhuuttaan raihnastuessaan. Painokastasi, joka istahtaa pyörätuoliin. Vammaiselle oikeudenmukainen maailma on sitä myös vammattomalle.